Kyllä se tuo sitä arjen tehokkuutta, että mehän ensi alkuun vietiin paketit osittain terminaalillekin tästä. Ajettiin suorilta, mutta nyt kun sekin työvaihe on jäänyt pois, niin sitten jää aikaa muuta. Soosikauppa on Suomen tulisin verkkokauppa ja meidän valikoimassa on runsaasti erilaisia chilikastikkeita ja muita chiliin liittyviä oheistuotteita, kuten makeisia. Ja meidän toiminta perustuu nimenomaan siihen, että me tarjotaan vaihtoehtoja, sellaisia, mitä ei löydy kaupan hyllyltä. Soosikauppa sai alkunsa 2019. Kaivattiin joku harrastus ihan selvästi perheelle. Ja nyt sitten on kasvettu siihen, että työllistetään osa-aikaisesti yksi henkilö. PostNord on itselle tosi tuttu logistiikkatalo, joten oli tosi luontevaa valita PostNord meidän toimittajaksi. Me haluttiin semmoinen toimija, jonka kyydessä me nimenomaan uskotaan, että se meidän paketti kulkee sille asiakkaalle niin, että se menee sujuvasti ja asiakaskin on siihen lopputulemaan sitten tyytyväinen. Ja se helppous nimenomaan siinä, että miten helppo meidän oli lähteä käyttämään PostNordia, että se ensimmäinen asiakkuus syntyi niin kuin melkein itsestään. Ja sitten minun on tietysti tullut tarpeeseen esimerkiksi meidän verkkokaupan osalta niin suorat rajapinnat, eli meillä nykyään kaikki sähköinen sanomaliikenne kulkee suoraan PostNordia tuolta verkkokaupan sisältä ja ne on niin kuin automatisoitu kaikki osoitelappujen tulostamiset, niin sekin on tietysti yksi asia, mikä on tosi tärkeä. Meillä on vakinouto, eli päivittäin PostNordin kuljettaja käy noutamassa meiltä paketit ja sitten oikeastaan kaikki tapahtuu sillä tavalla, että niihin ei tarvitse kiinnittää ylimääräistä huomioon. Että asiat niin kuin hoituu kuin itsestään, niin sehän on tosi positiivista.